Hyvää keskiviikko-iltapäivää jokaiselle. Siis se olisi viikon päässä. Joulukkiin ja tolleen. Tolleen. Tälleen. Joo, äitteitä käyt katsomassa sairaalassa ja... Että tälleen. Että näin ikään. Mieli on ihan hyvänä. Ja. Postasantista se olisi viiva mennä, niin se meni sitä viiva pitkin nytte. Että näin ikään. Mutta, minäpä toivotan kaikille vähän keskiviikkopäivän jatkoa. Palataan vituutti IR. Moikka!